Moikka! Tervetuloa Raaseporin päivään 2/2. Viikko sitten ajettiin toi linnareitti, käytiin Raaseporin linnalla ja Tammisaaressa. Tänään olisi sitten vuorossa ruukkireitti, eli mennään 6 historiallista ruukkia täällä Raaseporin alueella. Ensimmäisenä pitäisi myös tutustua tuohon ratavalliin, joka lähtee tästä Bilnesistä eteenpäin kohti Fiskarsia. Tämä on tämmöinen vanha junarata, mikä on täytetty hiekalla ja tämmöisiä samanlaisiahan löytyy ympäri Eurooppaa. Esimerkiksi on Saksassa ja Italiassa just tällaisia täytettyjä rautateitä, jotka toimii ihan älyttömän hyvinä pyöräväylinä. Sen lisäksi käydään tosiaan Fiskarsissa ja vähän muissa paikoissa tuolla noin ja tutustutaan noihin historiallisiin tehdasympäristöihin ja se on tosi mielenkiintoista tutustua näihin alueisiin, mutta ei kai tässä muuta kuin lähdetään ajamaan ja katsotaan vähän, että mitä äijän käy. Sitten vaan suoraan ratavallille, joka lähtee tästä. Eli päästään tästä Bilnesistä Omineforsiin, Pohjankuruun ja Fiskarsiin. Mennään tätä pitkiä. Katsotaan vähän, että mitä tää tarjoaa. Tää on tosiaan vanha rautatie, jota kautta päästään sitten sinne Fiskarsiin asti. Nyt vaan seurataan sitä. Mulle ei kerrottu mitään tästä noususta. Eilisen jälkeen jotenkin melkein niin kuin darranne olo. Vaikka en tosiaan juo alkoholia, niin jotenkin tuli varmaan väistämättä joutuu liian vähän ja oltua pitkä matka auringossa, niin tänään jotenkin semmoinen tosi rähjäinen olo. Miten näin tuolla junalla pääset tästä ylös? Tässä on tämä Omineforsin ruukki. Tämä on ollut 1800-luvun lopulta asti olemassa ja jossain vaiheessa oli Fiskarsin omaisuutta. Ja mä vähän googlettelin tuossa, niin tämä on ollut vähän tämmöinen väliinputoja noiden isompien Bilnesin ruukin ja Fiskarsin ruukin toimintaan verrattuna, mutta joka tapauksessa oikein hieno paikka tässä niin kuin Pohjanjoen rannalla. Ja jatketaan tästä tonne pohjan suuntaan ja siitä tonne Fiskarsin suuntaan ja toivottavasti saada pian kahvia ja pullaa koneeseen. Thank you.
saavuta Suomen kauneimpaan kylään, kaupunkiin, mikä tää nyt sitten on. Viskans. Tää on siis jotain todella erityistä. Aivan super kaunis paikka. Plus täällä on Suomen parhaat korvapuustit, joita mä ajattelin mennä ekana etsimään täältä. Ja sitten te. Tuossa ne on maailman parhaat pullat. In my belly. Tää on kerta, kun mä käyn täällä Pesulassa. Täällä on ihan täysin vegaaninen paikka. Näyttää oikein hyviltä kaikki jutut tuolla. Mä tilasin All Day Breakfastin, niin toivotaan, että siitä saadaan kaikkea kivaa maisteltavaa sitten. Löytyy kaikkea hyvää. Se on leipää, munaa, juusta, hilloja ja mysliä. Tulee tarpeeseen. Siis ihan mahtavaa avustusta täältä Pesulasta. Mä sain kysyin pumppua tuolta sisältä, niin ei ollut just paikalla, mutta sitten soitti miehellensä yläkertaa, joka antoi mulle kunnon lattiapumpun, ja se hakee mulle vielä paikkoja ja liimaa, joita mä voin sitten laittaa myöhemmin, kun toi rengas kuitenkin vuotaa. Ilman tätä jeesiä Pesulan puolelta, niin en olisi päässyt tänään maaliin. Tosiaan kiitos heille. Tää on aivan mahtava palvelu. Ja kun tuutte Fiskarsiin, niin ollaan tosiaan... Tossa on toi Cafe Antique. Ja sit tossa on toi pieni silta. Ja tässä on tää Pesula. Ei ollut tosiaan vegaanista, se oli vegaanisia vaihtoehtoja, mutta voitais porotosta ja kaikkea tommosta. Nyt tullaan Antskogin ruukille. Se on toi punainen juttu tuolla välissä. Pakko mennä kyllä katsoa vähän lähempää, että mitä kaikkea tuolta löytyy. Jotenkin todella näyttävän näköinen setti täällä. Taitaa vaan olla portti tuossa edessä. Nyt käydään katsoa vähän, että mitä kaikkea tuolta löytyy. Tää on kyllä poikkeuksellisen hieno paikka kans. Uskomaton mesta. Paikalliset ohjas, että mun kannattais käydä täällä slussilla, eli jollain Suomen vanhimmalla sululla. Katsotaas minkälaista paikasta on kyse. Jes, eli tää sulku on rakennettu helpottamaan malmien kuljetusta tuosta viereiseltä Seljänalalta tonne Antskogin tehtaalle.
jossa on sitten tota rikastettu malmia. Ja tota, tää on tosiaan vanhin tämmönen ihan kunnollinen sulku, mitä Suomesta löytyy 1824. Sitä vähän vanhempi vielä on Mustiossa ollut tommonen puinen, pienempi, joka tulee varmaan myöskin tässä matkan varrella, mutta todella makea. Tota, tää on niinku suoraan jostain Englannista kopioitu malli, jonka John Julien, joku teollisuuspatruuna, silloin aikoinaan rakennettu tähän, että saatiin enemmän vettä sitten tonne kuljetusta varten. Jotakin todella kauniisti säilynyttä tämmöstä teollisen vallankumouksen aikaista niin kun kehitystä ja niin kun ideoiden vaihdosta. Tosiaan toi on aika lailla suoraan kopioitu englantilaisesta hiilikaivosten kanavista ja tosta se yleistyi sitten esimerkiksi Saimaan kanavalle ja muualle. Mutta makea nähdä tommonen vähän vähemmän tunnettu kohde. Siellähän meillä on peura. Toi reissun toinen peura. Edellinen linkutti siellä ratavallilla. Moi moi! Se lähti sinne. Aika pitkään tuijotteli meikäläistä tossa. Ne on kyllä hienoja eläimiä. Kävelin tässä ja tässähän on piru vielä kyy. Sen verran noi ötökät tuossa pörrää, että ei taida olla elossa enää. En oo vaan pitkä aikaa tämmöstä nähnyt, että aika hauskaa. Natur, alle Guten, alle Böse.
Mustion kirkko selkeästi. Todella näyttävä mesta. Aivan erilainen kuin kaikki muut, mitä on tullut aikaisemmin nähtyä. Ja täällä tässä on sitten tää kartano. Olipa melkoinen portti. Sitten tuolla on näitä rakennuksia. Ollaan täällä Mustionlinnan puistossa. Jotenkin nautin tästä. Tää on tämmönen kukkaisa ja aika vehreä. Ja jossa on ylilaitettu. Monet muut puistot. Täällä on yksittäisiä patsaita ja muuta. Jotenkin huomaa, että esimerkiksi tää kukkaniitty niin jotenkin saa olla ihan omana itsenä. Sitten tässä on tää tämmönen kartanotie. Tää on kyllä todella hieno. Katsotaas. Tulin tästä Mustion kartanon läpi ja täällä on tämmönen silta kanavan yli. Tämä jotenkin manner eurooppalaisen näköistä. Tässä on pässijuna, joka 2003 täytti 100 vuotta ja kunnioitettava ikä, ja silloin Mustion kyläyhdistys on kunnostanut tän. Ei ole kyllä kauhean isosta junasta kyse. Voin kuvitella, että tää pässi on ollut aika kovassa työssä silloin aikoinaan, kun tää on ollut käytössä. Mutta tämmöstä tää ruuhkimiljö on. Toivottavasti päästään tästä nyt tätä reittiä pitkin, missä ollaan, niin takaisin oikealle tielle. Vähän niin kuin viimeinen loppukiri tässä just käynnissä, eli ajan Mustiasta Karjaalle tätä ison tien varresta. Ensi kerralla kun mä ajan tätä reittiä, niin mä ehkä etsisin tätä Mustio-Karjaa-pätkää varten jonkun pikkutien jostain tuolta vierestä ja ajasin sitä pikkutien. Tää on vähän tympeä tää tie, mutta sitten taas jos ajaa sitä pitkää lenkkiä, niin tää tarvii ajaa vaan tätä sivuttain. Nyt olisi viimeinen nousu tämän päivän osalta, sama mitä mä eilen talutin, kumipuhki. Joo, oli paha reissu. Ensi kerralla mä otan ehkä pikkuteitä sieltä Mustion linnalta Karjaalle. Se on ainoa niin kuin kehityskohta, mitä tuossa on, mutta muuten ihan A-luokan pätkä taas. Niin kuin eilenkin pakko sanoa, että tämä Raasepori on kyllä ihan huippumesta näille vaihteleville pyöräilyille. Huhhuh.
oli paha reissu. Meidän loppuun kohdelta lämpötilan kanssa olla vähän ongelmia, mutta maaliin päästiin. Nyt pitää vaan luovuttaa tää hotellihuone tästä ja ottaa nokka kohti Helsinkiä. Kiitos hei Villelle ja Martinalle vielä Raaseporin kaupungin puolelta, kun saitte tämmösen homman järjestämään. Kiitos Vilneesin ruukille majoituksesta ja kiitos myöskin Pesulalle ja Osterialle noista ruokapuolen huolloista. Mutta ei kai tässä muuta, ensi viikolla sitten aivan jotain muuta, mutta kiitos kun katsoit tähän asti ja ei muuta kuin pitäkää ketjut kireillä. Moikka!